Onnistuneen messuosallistumisen vaikutukset liiketoiminnallesi kantavat pitkälle. Messut ovat merkittävä panostus, josta kannattaa ottaa kaikki irti. Messuilla on kymmeniä, jopa satoja näytteille asettajia, jotka kaikki kilpailevat samojen kävijöiden huomiosta. Huolehdi, että ihmiset tietävät juuri sinun yrityksesi olevan messuilla. Mieti myös, miten houkuttelet kävijöitä käymään osastollasi. Hyödynnä kaikki olemassa olevat kanavat markkinoidessasi messuosallistumistasi ennakkoon. Kerro osastollasi olevasta ohjelmasta, messutarjouksista tai vihjaile vaikkapa mahdollisista uusista messuilla esiteltävistä tuotteista ja palveluista. Aloita verkkosivuistasi. Kerro sivuillasi, että olet osallistumassa messuille ja miksi kannattaa tulla tapaamaan juuri teitä. Uutiskirjeissäsi voit hehkuttaa esimerkiksi osastosi ohjelmaa tai tuoteuutuuksia. Aloita pöhinä omissa ja tapahtuman somekanavissa hyvissä ajoin ennen messuja. Osallistumisesta kannattaa kertoa myös muussa mainonnassa, kuten asiakaslehdissä, lehtimainoksissa ja sähköpostiallekirjoituksessa. Älä unohda tärkeimpiä asiakkaitasi ja parasta potentiaaliasi. Kutsu heidät messuille. Hyödynnä myös messukeskuksen tarjoamat monipuoliset työkalut ja näkyvyysmahdollisuudet markkinoinnissasi.